Fostore on autokauppa, missä myydään yhtä merkkiä. Eli nimen perusteella on niin Fordin merkkiliike tavallaan, konseptiliike, missä on lähdetty miettimään, että miten asiakkaat haluaa tutkia autoja, nähdä autoja. Lähdetty rakentamaan niin omia saarekkeita eri tyyppisille autoille. Lähdetty rakentamaan digitaalisuutta siihen mukaan, että pystytään niin eri tavalla tutustumaan autoihin myös digitaalisesti. Ei pelkkään autoa, vaan katsomaan sitten erilaisten järjestelmien ja kuvien kautta, miten sitä autoa pystyy rakentamaan ja miten se näyttäisi niin isona eri värisenä, että jos ei sen väristä autoa saatu olemaan. Kaiken lähtökohta on ollut se, että asiakaskokemus olisi mahdollisimman miellyttävä, rento, ketään ei jännitä, olko kysymys mies- tai naisasiakkaista. Tämä uusi Ford Store on todella upea kokonaisuus, mutta millä tavalla tämän poikkeaa tuommoista perus Ford-autokaupasta? Ford Store-liikkeissä, niin tavallaan näissä lippulaivaliikkeissä, niin on hiukan erilaiset tavalla lähtökohdat tehdä esimerkiksi suurasiakasyritysmyyntikauppaa. Sitten meillä on tässä niinku kattavampi mallisto. Meiltä löytyy tästä nämä huippuvarustelut, Vinjaale tuoteversiot, Ford-mallisto ja sitten meillä löytyy tästä nämä urheiluiset RS-mallit ja Mustangit myöskin. Et tässä on tavallaan kaikki, koko se kattaus, mitä Fordilla on tarjota, niin löytyy täältä. Olette tehneet 5 vuotta yhteistyötä Laakkonen-konsernin kanssa. Kerro vähän, millä tavalla tämä yhteistyö aikanaan alkoi ja miten se on kehittynyt? No, tässä on aika pitkä perspektiivi. Mun mielestä 2006, kun Stockmann lopetti kokonaan autokaupan, niin meillä kävi ihan samalla tavalla Stockmannin kanssa, kun sitten kävi myöhemmin SOK:n kanssa, kun SOK:kin päätti lopettaa isossa mittakaavassa autokaupan. Ja sitten sen Stockmannin kokemusten perusteella mietittiin, että miten me halutaan jatkaa tätä suomalaista autokauppaa ja Ford-kauppaa tässä maassa ja kenen kanssa. Ja silloin me tultiin sellaiseen johtopäätökseen yhdessä mun tiimin kanssa, että mitäs jos keskityttäisiin sellaisiin suomalaisiin autokauppiaisiin, minkä juuret on Suomessa ja mitkä haluaa toimia Suomessa, eikä harhaile tuonne ulkomaille eri markkinoille tai suuremmille markkinoille. Eli keskityttiin ja haettiin vaihtoehtoja suomalaisesta merkittävistä autokauppiaista. Toki mulla oli onni, että ne kaikki oli koputtelemassa meidän ovea, kun ne tiesi, mitä markkinoilla on tapahtumassa. Eli useamman vuoden ajan oli kontakteja niin Laakkoseen kuin autokeskukseenkin, ja kumpikin on tänä päivänä erittäin iso jälleenmyyjä. Millainen yhteistyökumppani Laakkonen on Fordille? No, Laakkonen on aivan huima niin kuin autokauppia. Suomen suurin autokauppias ensinnäkin. On valmis investoimaan Suur-Helsingin alueelle. Ja helppo heidän kanssaan sopia, kun kummallakin on sama tavoite. Myydään mahdollisimman paljon autoja, uusia autoja ja pannaan käytetyt kiertämään hyvin ja huoletaan hyvin sitten nämä uudet ja käytetyt omassa merkkiliikkeessä. Aivan fantastinen yhteistyökumppani siinä mielessä. Kun sovitaan jotain, niin se oikeasti pitää ja oikeasti he on valmiit investoimaan. Ja se, mitä me on heille mahdollistettu, on se, että he on entistä vahvemmalla osuudella tässä Suur-Helsingin markkinassa, missä he ei aikaisemmin ollut millään merkittävällä merkillä mukana. Tänä päivänä autokaupassa digitaalisuus ja kauppa on siirtynyt paljon tuonne internetin ihmeelliseen maailmaan, mutta te uskotte edelleen myöskin tähän kivijalkakauppaan. No, me oikeastaan uskotaan tähän kivijalkakaupan ja digitaalisen maailman niin kuin molempien saamattomaan niin kuin hyödyntämiseen, että toki molemmilla saroilla pitää olla tekemisessä on vahva ja tämän lisäksi pitää olla ne tuotteet ja palvelut, mitä nykyajan sekä yritys- että yksityisasiakas niin kaipaa ja tarvitsee. Laakkonen on tämmöinen monimerkkiliike. Mitkä on ne Fordin vahvuudet, millä sininen ovaali pärjää Suomessa? Kyllä näkisin, että Fordin vahvuudet on siinä, että ensinnäkin merkki on ollut tässä läpi vuosien niin
erittäin luotettava. Suomalainen autoilija kyllä niin arvostaa luotettavuutta ja itse asiassa rankaisee aika kovaa, mikäli teknisiä murheita hirveästi tuota löytyy, niin se saattaa, se kauna kestää vuosia suomalaisten mielessä. Tästä on nyt paljon esimerkkejä eri merkeiltä ja Fordilla oikeastaan tämmöisiä suurempia takapakkeja ei ole ollut. Autot on ollut erittäin luotettavia ja sitten autot on kuitenkin tähän suomalaiseen autoverotettuun tavallaan niin kuin hinnoittelun sitä silmällä pitää, niin hintataso sopii. Autot on erittäin ylellisiä, erittäin hyvin varusteltuja ja kohtuuhintaisia. Millaiset on odotukset nyt tämän uuden Ford Storen suhteen ihan noin käytännön tasolla? Käytännön tasolla toki me lähdetään siitä, että tuota noin niin myydä pitää paljon ja toki me on paljon myyty tästä Helsingistä tähän astikin, että oikeastaan jokainen vuosi on ollut edellistään parempi ja siihen tähdätään nyt jatkossakin ja me oikeastaan jonkun verran nyt vahvistettu tässä myös niin kuin resurssejamme, henkilökuntaa, että keskitytään oikein kunnolla niin omina osa-alueina niin sekä henkilöautoa että hyötyajoneuvomyyntiin ja koetetaan saada sitä kautta niin lisäkasvua myyntiin aikaiseksi. Ja tämä vuoden alku näyttää erittäin hyvältä, ollaan ennätysvauhdissa nyt 2 kuukauden myynnin jälkeen tässä uudessa liikkeessä. Kevät ja kesä 2018 on mielenkiintoista aikaa Fordille, eli tulossa on aika mielenkiintoisia uusia malleja. Kerro vähän näistä. Me ollaan vasta lanseeraamassa uutta ekosporttia, mikä on täysin uusi Euroopassa tehty ekosportti. Ja se tuo meille selkeästi lisää asiakkaita, selkeästi lisää kaupankäynnin mahdollisuuksia. Samaten yritetään työtä markkinoille todella edullista Mondeo-hybridiä tällä hetkellä. Ja Fiesta-mallisto laajenee entisestään, tulee Fiesta Activet mukaan ja Fiesta Vinealet on saatu markkinoille nyt. Eli pikkuautoja myydään ei perinteisellä 15 000, vaan reilulla 20 000 eurolla. Ihmiset haluaa paremmin varusteltuja ja pieniäkin autoja tällä hetkellä. Ollaan kohta lanseeraamassa uutta Transit Customia ja uutta Transit Connectia ja uutta Transit Courieria ihan tässä muutaman kuukauden sisällä. Sitten tietysti meillä uudistuu tämä Pohjois-Amerikan tuotanto. Mustangissa tulee kesän aikana uusi malli ja Edgeissä tulee syksyllä uusi malli. Eli hyvin vahva uudistuminen. Suurimmista uutuuksista, mitä meillä on tulossa, niin niistä julkaistaan vasta huhtikuussa. Eli en tule puhumaan tässä vaiheessa uudesta Focusesta ollenkaan. Ford ja Laakkonen ovat vahvoja Helsingissä ja Turussa sekä myöskin liike löytyy tuolta Porvoosta. Ja lisää on tulossa? Joo, lisää on tulossa. Eli tuossa joku kuukausi takaperin julkistettiin tämä liiketoimintakauppa Vehon kanssa Espoon osalta. Eli Laakkonen hankkii siinä Vehon. Ford-liiketoiminnat Espoossa ja me rakennamme parasta aikaa niin tuonne Hannuksen pellon tai siihen Suomen ojan alueelle niin uutta Ford-autotaloa, tämmöistä samanlaista yhden merkin Ford-storeja on sinnekin tulossa ja se valmistuu tässä tämän vuoden kuluessa vuoden loppuun mennessä ja meillä liiketoiminnan määrä alkaa 1. päivä 1. 2019 siellä sitten täydellä tohinalla.